Sepi tässä taas, terve, onpa mukava nähdä teitä kaikkia. Tänään puhutaan tapaus Tapsasta. Tapsahan oli tosiaan käynyt vähän tanssimassa ja sitten ilta oli edennyt ja pikkuhiljaa oli Tapsa päättänyt mennä kotiin ja oli ruvennut kummasti väsyttämään. Mutta Tapsahan on siisti mies, niin hän ei mennyt nukkumaan ilman peseytymistä. Mutta tässä pieni suunnitteluvirhe kävi hänellä ja hän ei ihan osannut laskea, että hänhän saattaisi nukahtaa sinne suihkuun. Ja niinhän siinä oli tällä kertaa käynyt. Näitä meille Polygonille aina aika ajoin tulee ja jostain jännästä syystä ne sattuu osumaan aina yleensä tuohon viikon lopulle. Ja hyvin usein vielä myöhäiseen ajankohtaan, syytä me ei ihan tarkkaan tiedä. No, purihan se sitten viimeistään siihen vesimäärään herää. Näissä suurin riski on se, että se kosteus pääsee sieltä märän tilan puolelta sinne kuivaan tilaan. Ja siinähän on sitten kosteusvaurion riski. Tärkeintä näissä on muistaa, että jos se näyttää siltä, että ei enää käsipyyhkeellä selviä, niin siinä kohtaa se on kyllä jo ammattilaisten homma. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa jaksossa. Tykätkää ja subscribekaa tää kanava. Ja sinne kommenttikenttään voi jättää vaikka omia kokemuksia, jos ei nyt ehkä itselle, mutta vaikka kaverille tai kaverin kaverille on käynyt tää sama. Hei, ei muuta. Nähdään tulevissa jaksossa. Hei hei!